on Laapotti Moroja. Jakso nimeltään mitään Kattokaa nyt mikä kävelyket. Voi herra jumala mikä jorma. Tätä voi laittaa housuihin, tässä tulee koukku kiinni, tämän voi tunkea tonne. Näyttäis hyvältä leidissien silmään. Ankerias, savu sellainen ja kiitos lahjoittajalle todella paljon. Erittäin mielenkiinnolla otin tämän vastaan, koska en tiedä, enkä muista, olenko koskaan savuankeriasta syönnyt. Ja voi olla, että ihan penskana joskus, mutta innolla lähdetään maistamaan. Katsotaas, miten sen verran tietysti tiedän, noin niin kuin kokkimiehenä, vaikka en ole koskaan valmistanut, että ankerias on rasvanen kala, josta tykkään, että on. Miten tämän kannattaa avata, kun mä en halua tää kaikki saatana kalaliemiä tonne lattialle. Onks tää nyt jonkunnäköinen? No, katsotaan, avataan nyt tosta. Onpas hyvä savun tuoksu. Mikäs tää oli muuten? Suitsutatut ankerias. Elikkä tää nyt on luultavasti sit joku virolainen. Viron päästä tullut ankerias. Tätä voisi laittaa yöllä emännän viereen sänkyyn, niin kyllä ihmettelis. Aika limanen nuljaska. Tuoksuu aivan jäätävän hyvälle. En mä tätä rupee tässä nyt perkaa enkä purkaa sen enempää, eiköhän mä tässä vedellä pitkin nassuu tää. Katsotaan, jos saadaan tosta jotenkin vähän ihoa lähtee auki. Kuitenkin veikkaisin, että täällä on niin sitkeä iho niin kuin onkin, tuntee jo heti. Et ei oo varmaan tätä tarkoitus syödä. Noin, no saatiin vähän sen siitä jo auki, sitä niin päästään maistaa. Tosi nätin näköistä tämmöstä vaaleet. Katsotaas. Tässä on varmaan aika paljon ruotoi. Oho, on aika jämäkkää. Katsotaas. Oho. Oho! Onpas erikoinen koostumus. Oho! Nyt täytyy kyllä sanoa, että en oo kyllä mitään tän tyylistä maistanut koskaan. Tosi kiinteetä. Siis jopa vähän semmoin, mä en halua sanoa pahalla sitä, mutta jopa semmoinen vähän kumimainen tai semmoinen. Mitä ihmettä tää muistuttaa? Tää on ihan kuin joku. Koostumus on hyvin samanlainen kuin jossain, vaan niin kuin tuo rasvaisuus ja maku. Hyvin samanlainen kuin jossain savupallaksessa. Tuo rasva oikein puskee tuolta ja räjähtää tonne suuhun. Tuo koostumus on hyvin, hyvin. Se on ihan niin kuin se olisi vähän raakaa. Tavallaan semmoinen, että se niin kuin nirskahtaa tuolla. Erikoinen. Siis todella erikoinen, mutta siis makuhan on ihan älyttömän hyvä. Enkä mä sano, että ei hauko koostumustakaan, se on vaan, ei aivot ei taju.
On kyllä erikoinen. Itse asiassa kyllä tohon tottuu toi vähän säikäytti toi koostumus tuossa alkuun, mutta tota... Ja eihän tässä ole ruoasta, täällä tuolla keskellä on toi iso ruoto, mutta ei tää mitään pikkuruotoa olekaan. Tää on helvetin hyvä. Joo. Tää tulee vedettyä kyllä kokonaan iltapalaksi. Ihan saatana hyvää, täytyy sanoa kyllä. Koostumus hyvin erikoinen. Joo. Mutta... Tää oli tällään maistelu ja kiitos vielä kerran lahjoittaneelle ja tota... Tilatkaa, tykätkää ja lauantaina joka ukko ja leidi sieltä liveä seuraamaan. Se on Laapotti. Moro.